yllätti, että tämä reilu vuosi. Tämä oli pahassa kunnossa periaatteessa. Ei ollut oikein. Vanha piha oli, mutta tämä on muuten vuosittu. Otettu essiin kaiken rikkoisen keskeltä. Ranta ollaan laitettu nyt hiekkarannasta. Kuuluu tuokin tähän toi. Joo, tai meillä on kaksi kaverissa menee ne rapi ja kannas nyt tuossa suoraan tuon metikon takana. Sitten ei tarvitse. Kuulin. Lähti kissa.